Tänään piirretään eilen, tai siis tänään piirsin tästä tuli niin hieno, joten mä ajattelin, että tehdään sydämistä tämmönen vähän samanlainen aloitetaan. Mutta piirretään vaan pienistä sydämistä. Sitten leikataan toi tästä. Niin leikataan. Noin, ja sitten tuohon viiva. Ok, nyt piirretään punainen ja pinkki sydän. Ja katsotaan minkälainen siitä tulee. Ok, mä tein tästä tämän värisen sittenkin. Kommentoikaa, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi, kun ollaan tehty enää 2. Niin, kommentoikaa kommentteihin, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Mä teen siis ne huomenna, koska huomenna on 3. päivä. Ja oikeastaan näihin tässä. Okei. Ykkös. Sitten tänne jak. 2. Ootko hetki siinä? 2. luku. Elikkä tommoisia laitetaan mun korkki. Mutta tämmöisiä pirustuksia. Kommentoikaa, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi.